Paskareissu 3 lähtee NYT ja nyt. Nyt ollaan Luvialla. Mä tarkoitus päätyä Luvialle. Se on nyt Paskareissu 3, eli 5.7.2008. Nyt tulee meidän paskin reissu ikinä. Oho, et onkin lämpöinen tuuli. Lämpi täällä oli. Lämpi täällä ei ollut. Lämmin oli just se juttu, mitä täällä ei ollut, hei. Mutta voiko sä haluaa tätä ovea vähän? Mulla ei ole avaimia. Et niin. Eikö joo, mä avaan sille. Tipsalapim, tää sormi avasi tää oven. Mä ei aukassu. Teletappi. Teletappi mä oon. Tai joku taikkaa. Näytän sinulla tää taikuri luppisana. Just. Vaikka vähän muistuttua. Aukeen saatana. Tää alkaa olemaan oikeesti hohto. Tää ei ole niin paskasta tuppaa kuin muuta. Kaikkea muutakin paikkaa. Ei tekisi mieli päästä viruttaa. Virtaa ei ainakaan mieli päässyt. Virtaa ei ainakaan mieli päässyt. Niin. Olis pylly paikattu jotenkin. Sekin olis tosi kova juttu. Vielä lämmisää kalsaritkin vielä. Nyt taas vaaditaan niin paljon. Mikä ei taas kelpaa? Nyt olis siistiä, kun olis kaikki haavat kunnos sillä lailla viimeistään pari päivä. Nyt on ruvet taas skeittaa alasti. Mitä on tapahtumassa? Lasketellaan vähän. Hyvä lähtee, kun näin laitaa vittää. Siksi laitoin itseni lihaleikkuriin, suolistoni lihanasti silpuriin. Lajikkeet, joita kivoitsen, notskea kakka, hiilimadot sekä puheva mukku. Okei. Entä se kannatti tehdä? Täällä on pystytään olla vittuun, mä jääks enempä. Mä jää tänään kunnon kämmiä, se on siinä. Alkaa nyt jo syömään mies. Täällä vittuun. Tekis mieltä ottaa kunnon pannut ja laskee kahden laudan tällä. Oot ihmeessä, mä voin kuvaa. Mä tiedän sen. Tikata. Plau, plau. Ei kustakaan ihan rauhassa. Niin kuin kuvasta näkyy, me ollaan saavuttu Chaco Panee. Vihdoinkin. Joku hakkelil. Eli meidän ilmarilla oli niin paljon rahaa. Näytä sitä blingiä.
Näet ringii! Mikä Adami viitti, joo. Niin. Ilmar on niin paljon rahaa. Niin maksu koko hotellit ja kaikki tarjoaa vaan koko illankin. Niin, Ilmari maksu meidän hotellihuoneen. Käteisen. No eikö eikä shit. 5,5 ei käy yö, 3 hengen huone. Ootko massiiva? Raha vaan on, kato. No hakkeli, Ilmari on vähän semmonen kaveri, että sillä vasta rahaa löytyy. Ketä tähän mennessä on maksanut huoneen? Nyt kato tämmönen, tämmönen huone mennyt tää oli. Pröys täällä tarvii, kun Ilmarilla on rahaa, niin... Kun massi on, niin massi on. Minkä mahtaa? Bling ja hehe. Bling ja hehe. Ja bling ja hehe. Ja bling ja hehe. Ja bling ja hehe. Oi voi voi. Ai ai. Tosiaan se heino huilaa. Että on terve. Sä oot se rahamies. Massi on jo varaa töniäkin. Anteeksi, Akkeli, mitä tossa tapahtui? En tiedä. Annoin pienen maisteen sen jalkopäähänkin lonkeroon hiukan tällä jalkoon. Kato, tässä olisi käsipyyhe. Käsipyyhe on lapsia naisia varten. Niin. Käsipyyhellä pyyhitään. Ja sit vedetään kato, kun ilman kuitenkaan näin paljon tämmöstä lakanaa tarvi. Lakanaa on ihan oikeesti yliarvostettu juttu, niin pistää tohon omiin ja... Noin. Oi vittu muuta. Täällä on aika propsia, että voisit lakanaa, että riittää vielä tälleenkin. Ja sit ei jätet ehkä lonkeroa siihen, kun astutaan siitä pois. Ehkä ei. Mutta ehkä. Okei, puhuen. Mä menen runkuun. Mä oon ihan saletti siitä. Oi voi, mä menenkään runkuun. Sissi johtaa kädellä ja morjes. Mut mä otan heitä bilingi pois, ettei tää oo ihan mällis. Niin, nyt on. Että mä suhtaan ja otan kallisarvosta kelloa, niin... Ei, no vittu, kello, kun rahaa on, niin kello ei kai jätä pois. Niin, me pois nyt. En mä tullut kuvaamaan. Niin, mua on kiinnosti tuliks se kuvaamaan, mutta en mä ajatellut kattoo suojaa. Kattoo suojaa kameraa. Eikö mua ei kato? No, oi vittu, no, jos mä vähän starttaan. Katoillaan mä seisomaan. No, mä pistän sinne mikään ajattelun. Ei oo nousemassa kyllä. Jos mä hetken saisin rauhaa. Mä ajattelin mennä oikein tapahtumaan suun. Sekin painaa, niin sekin painaa. Saanko mä jättää kamera tähän lattioon? Joo. Hyvä. Mä vaan juluttaa siihen, vaan painaa se varmaan pauselle jossain vai. Älä pist... No joo. Ei sit. On tän sen. No ei pidä kuitenkaan pistä päällä koko ajan. No en pidäkään. Noniin. Otetaan ne pienet sille. Pakko vähän tavoittaa tasua. Kui hienoa on se, että sen kuuluu joku pienet satanon kuuliläkinä. Se on parasta. Se on lähinnä parasta. Parasta se ei oo. Eikö mä saa hihit täällä taustalla? Vittu, ne on reijistä enää läpi. Hyvä pointti muuten. Mä olin runkkaamassa täällä. Sitä mä olin tekemässä. Katsotaan ehkä myöhempää. Toista ihan näkee oikeesti. Jätkö rupee niinkuuttaa? Siinä on reiki yhdellä. Mä oikeesti sit mä en runkkaan. Ehkä mä runkkaan sit kun te nukut. Nyt on niin bileet. Give me a soft subtle mix. And if it ain't broke then don't try to fix it. And think of the summers of the past. Adjust the face. School is out and this is sort of a buzz. Okei, jos mä lyön sillä tällä asennolla, tästä. Okei. Okay. Ja sit sen jälkeen otat huika ja sit lähdetään viettää iltaa. Niin me tehtiin, hei. Oh. Laskin 3, 1, 2. Okei, okay, mä laskin 3. Mä en tiedä, miksi sä haluat syödä mua. 1. Mihin se osu? Lattukse. Palleja. Lattukse. Anteeksi. Hyvältä se tuntuu. Anteeksi. Ei ole tarkoitus. En mä löynyt lujaa. Et löydy kyllä. Hyvä se oli. Nyt mä löydyt siihen mihin pinti löydän sillä mahalla. Ei osunut kylkeä. Eipä. Se löyt tuohon. Kyllä sehän hyvä oli. Kiitos. Plau! Paskaräsy 3. Ja hei hei. Eipä vittu hei. No mä tullaan juttua, että... Sitten semmonen. Ja sitten ortaan keitto haltuun. Ja vertaan kamera tähän täksi illaksi. Hakkeri, mitä nyt
Kameraton ilta tarkoittaa sitä, että meillä ei ole paljon kameroita messissä, vaan yksi. Hei! Soita sille Nevalle. Okei. PR3. Ollaan syömässä jossain raflas. Ei mitään tietoa. Rehellisesti sattuu, missä ollaan. Ja rehellisesti tuntuu, ei ole pienintäkään haju, missä meidän hotelli on. Me ollaan jossain vähän niinku keskustassa, mutta ei vähän niinku lainkaan. Saatana, että ollaan okas. Ja vähän darrakin olis, vaikka vähän tuli vaan otettua tänään. Ai vittu, kaikki rakastaa mua. Mä oon niin täydellinen. Se on tuosta blingistä. Niin, se on kellosta kaikki kiinni. Kello on se juttu, mistä kaikki on kiinni. Vittu, kun rahaa löytyy, niin turha melko. No niin. Oho. No niin, hakkeli Ilmari. Mikä meidän ongelma on? No meillä on tämmönen pienomuotoinen ongelma, että mikä tää kaupunki, en mä sitä vittu kaupungin nimeä, mut meillä on hotellihuone. Päätettiin Pröystäjällä, mut helppo Pröystäjällä. Nyt kun ollaan keskustassa, kun meillä on mitään tietoa, että missä hotelli on. Tuolla, tuolla, tuolla tai tuolla. Eli käydään klubilla ottaa yhä keitot. Kyllä, tässä vaiheessa ei mikään muu auta, mutta kun ottaa yksi keitto. Ja me on turha pyytää taksia tai mitään, kun me ei tiedä valitettavasti edes hotellin nimeä. Ei oo mitään hajua, mikä se hotellin nimi on. Se on pääasia, että meillä on hotelli tänä yönä. Yksi yö saadaan nyt kuin pehmeillä sängyillä, kuin hienoa se on. Ei kuin hienoa se on. Et me ei tiedä, missä se hotelli on, tai mikä se nimi on. Ja kuin hienoa se on, lähinnä, että jos me tätä rataa jatketaan, ei mulla ikin löytämässä sinne. Milloin voitais ikin löytää sinne? Ja me ainoa konekti ei vastaa. Joo, Hema on hotellis. Tai ja jossain... se ei vastaa. Niin, vittu saatana. Oi voi, kun menee nyt niin hyvin. Joo, mut mihin me ollaan menossa, Akkeli? Mennään ja me ottaa pari keittoa. Uudestaan. Se on pari keittoa, pari keittoa. Ottavaa, pari keittoa. Tuolta on. Pipo on se, mitä ei saa käyttää. Tätä on ketä? Mä tosiaan kertoin, että oli niinku niin huono baari, ettei niinku toista ole olemassakaan. Muistakaa kaikki, että tohon kannattaa mennä. Ja tosiaan ainakin keskiviikko on se paikka, mihin, se päivä lähinnä, mihin kannattaa mennä. Ai, jos tänne koskaan tuutte, niin tonne menkään. Paras meininki niinku varmaan näette. Nyt me koetaan etsiä hotellia. Hei, Ilmari, mihin sä meet? Se on tänne päin. Mä menisin vasta seuraavasta. Ei, mennään tästä, niin se on oikein. Selvä homma. Oho, ei olla niin hukas, oltiin varmaan viimeisen tunnin ajan.
Hema ei vastaa puhelimeen ja sitä mukaan me ei tiedetä yhtä paikan nimeä eikä yhtään mitään siitä missä voisi edes olla, joten aika hyvä se olla. Ai hyvä, ei vituttaa kun se mulkku ei vastaa puhelimeen. Alkaa hajoa pää pikkuhiljaa, me ollaan taltittanut siis suht vaarallisista mestoista tässä nyt reilu tunnia ja jos me tiedettäis hotellin nimi, niin taksi olisi ehkä jees. Mut kun ei, niin vittu ei. Meillä on puhelimasta akku loppu, me ei voi soittaa enää. Me ollaan jossain täällä Puola. Sit sanotaan tälleen jollekin, että joo, et joku hotelli, missä olisi lähellä vuoristoa, mutta jumalauta. Vuoristo on joka puolella. Alkaa toivo loppua. Pikkuhiljaa. Kello yö joku vittu 4-5 yöllä. Nyt on vaan ehkä se paras juttu, että löydettäisi joku halpa yömästä. Minkä verran mulla olisi varaa pistää yhteen yöhön ja ei se ei silti huomioon pitää. Ei kun kummat, ei paljon. Kolme tuntia ollaan talsittu ja vähintään. Nyt löytyy tie kohti hotellia. Katsotaan löydetäänkö me vielä tästä sinne. Pitäis löytää. Oho, jaa, just väsyjä, jotka jalkoja ei satu. Jalka oikeesti jalkaa loppua. Toi oli kyllä niin loppu. Toi oli toi sama tie, mitä me ekaks käveltiin. Ihan vitu pitkä suoraan. Nyt on pakko kiroilla. Mut ei, käytiin pari paikkaa sieltä ennenpää. Kun mulkku ei vastaa puhelimeen. Ei niin, ei. Lähellä ollaan, nyt ollaan niin. Onneksi ollaan niin lähellä. Liian lähellä, vittu olla se totta. Meinaa. No ei, jos luovuttaa jo. Jes, jes. Tää hotelli on tässä. Kannattaa ottaa älyttömän hieno hotelli, jos se sinne löydä. No okei, me löydettiin, mutta 3 tuntia siinä vaan meni, ei oo paha. Paha se ei oo. Vähä. Voin kertoa, että enemmän. Koko kaupunki tai tää keskustelta on kokonaan ihan vitu laidasta laitaan. Joka suuntaan tonne ja tonne ja tonne ja tonne. Mennettiin vähän niinku hukkaisessa. Nyt ei naurata ihan niin paljon kuin silloin, kun oltiin hukkaisessa alkumetreillä. Susi hukkaisessa. Tää on kisalehtiä jäkin. Tulee auki, jolla olis lukas.